Hei, minä olen Sakari, Harmaasusasta. Puhutaan tänään vähän keihään käytöstä. Keihäs oli viikinkiajan aseista kaikkein yleisin. Yhden käden ase, miestä pitempi, kevyt, nopea, tehokas ja tappava. Koska keihästä käytettiin niin metsästyksessä kuin taisteluissakin, luultavasti useimmat viikinkiajan miehet osasivat käyttää sitä. Keihään kärki oli viikinkiajalla rautaa tai terästä, varsi puuta, tässä esimerkiksi saarnea. Keihäs on noin ojennetun käteni mittainen. Varsi on höylätty ohenemaan kohti kärkeä ja kärki on melko ohut ja kapea, jotta mahdollisimman pieni paino tulee keihään kärkeen, jotta sitä on kevyempi käyttää. Tämä varsi on korjattu vähän rumasti, koska se on jo kerran mennyt halki. Mutta keihäs on yhä käytettävä. Keihäs oli viikinkiajalla lähes aina yhden käden ase, sillä sitä käytettiin yleensä yhdessä kilven kanssa. Keihään paras ominaisuus on sen etäisyys, sillä voidaan taistella sekä läheltä että kaukaa. Jos kuitenkin keihäs on ainut mukana oleva ase, sitä tuskin haluaa heittää heti ensimmäisenä. Siispä on erittäin tärkeää osata käyttää keihästä lähietäisyydeltä taisteltaessa. Seuraavaksi käydään läpi hyvä keihään käyttö taisteluasento. Keihäs oikeakätisellä miehellä oikeassa kädessä, kilpi vasemmassa kädessä. Otetaan leveähkö haara-asento. Voidaan nostaa molemmat kädet ylöspäin. Käännetään keihäs kädessä ylösalaisin eli kärki alaspäin. Käännetään vasen jalka menosuuntaan. Oikea jalka osoittaa edelleen sivulle päin. Joustetaan polvista ja kasvot käännetään menosuuntaan. Lasketaan kilpikäsi alas eteenpäin ja keihäskäsi alas taaksepäin. Tässä on hyvä keihään käyttöasento. Ja tästä lähdetään pistämään. Kohti kasvoja. Tähän tyyliin. Mukaan voi ottaa askeleen tai pidemmän askeleen. Lyhyt askel, pidempi askel. Lyhyemmässä askeleessa etujalka ottaa askeleen, takajalka seuraa perässä ja taaksepäin takajalka liikkuu ensin. Pidemmässä askeleessa takajalka ohittaa etujalan ja takaisinpäin palaa takaisin. Tätä äskeistä kutsutaan yläotteeksi ja tämä on minun suosikki keihäsotteeni. Kuitenkin keihästä voi käyttää muistakin otteista, esimerkiksi alaotteista. Tämä on se ote, jota ihmiset yleensä intuitiivisesti ensimmäiseksi käyttävät, saavat keihään käteensä. Ja jotkut eivät koskaan kehity tästä pitemmälle. Kuitenkin alaote on hyvin rajoittunut verrattuna yläotteeseen. Alaotteesta voidaan pistää helposti oikealta alhaalta ja hieman vaikeammin, mutta kuitenkin aika helposti oikealta ylhäältä. Mutta vasemmanpuoleiset iskut eivät onnistu, jollei keihästä liuteta hyvin eteen, sen jälkeen vaihdeta vartalopuolta, jolloin pystytään taistelemaan toiselta puolelta. Jälleen on tehtävä samantyyppinen vaihto, kun käännytään takaisin vartalon oikealle puolelle. Yläkäden otteesta tämä on paljon helpompaa. Kuten huomaatte, keihäs kääntyy luontevasti vartalon yli ja ympäri tässä otteessa. Yläotteesta voidaan lyödä oikealta alhaalta, oikealta ylhäältä, vasemmalta ylhäältä ja vasemmalta alhaalta. Nämä ovat vain osasyitä siksi, miksi yläote on parempi ja monikäyttöisempi kuin alaote. Mutta kumpaakin on historiallisesti käytetty ja kumpaakin on täysin sallittua käyttää keihäällä taistelemisessa. On erittäin hyödyllistä osata molemmat, alaote sekä yläote. Ja erittäin hyödyllistä on myös osata vaihtaa näiden otteiden välillä kesken taistelun hyvin nopeassa tahdissa. Tähän tyyliin. Alaote, yläote, alaote, yläote.
Seuraavaksi kerron miten. Keihäsotteen vaihtaminen tapahtuu seuraavasti. Keihäs on meillä ensin alaotteessa. Otetaan kiinni siitä suunnilleen keihään puolivälistä tai keihään painopisteen kohdalta. Jos halutaan vaihtaa keihäs yläotteeseen, se on kaikista helpointa tehdä täällä ylhäällä. Eli kun ollaan taisteltu alhaalla, nostetaan keihäs ylös. Liike on tällainen. Keihään kärki osoittaa jatkuvasti kohti vastustajaa. Täällä ylhäällä peukalo kiertää keihään toiselle puolelle. Muut sormet irtoavat keihästä ja käsi kiertyy keihään toiselle puolelle. Sormet ja peukalo ottavat jälleen kiinni. Ja kas, meillä on keihäs yläotteessa. Voimme jatkaa taistelua täältä. Ja takaisinpäin, sormet irti, käsi ympäri, peukalo, sormet ja keihäs alaotteeseen. Tätä on vähän vaikea tehdä hitaasti, mutta nopeasti se onnistuu helpommin. Jokaisen keihään käyttäjän tulisi harjoitella keihäsotteiden vaihtamista, kunnes se sujuu luonnostaan, silmät kiinni, milloin tahansa. On yleinen harhaluulo, että alakäden otteessa saa keihäälle pidemmän etäisyyden kuin yläkäden otteessa. Tämä johtuu siitä, että ihmiset eivät ymmärrä, että yläkäden otteessa ei voi puristaa kaikilla sormilla iskun loppuun asti keihästä, vaan on päästettävä irti tähän tyyliin. Näin ollen kummastakin otteessa saadaan täsmälleen sama etäisyys. Pidän ensin keihästä alakäden otteessa tästä kohtaa kiinni, yletän lyömään tähän puuhun. Nyt käännän samalle kohtaa keihään yläkäden otteeseen ja yletän lyömään täsmälleen samaan kohtaan. Voidaan kokeilla vielä aivan päästä. Jos otan keihäästä aivan kannasta kiinni, asetan sen puuta vasten ja astun niin kauas, että keihäs juuri ylettää koskemaan puuhun. Alakäden ote. Ja vaihdamme keihään yläkäden otteeseen. Täsmälleen sama etäisyys. Kyseessä on vain harjoittelun määrä. Käden avaaminen yläiskun pidentämiseksi tapahtuu seuraavasti. Pidetään keihäästä kiinni. Ensin ote puristaa kaikilla sormilla, mutta kun tulemme siihen pisteeseen, että käsi ei enää taivu pitemmälle, on pakko irrottaa muut sormet kuin peukalo ja etusormi. Peukalo ja etusormi riittävät pitelemään keihästä aivan hyvin. Sitä voi käyttää pelkästään 2 sormella tähän tapaan. Muut sormet tietenkin tukevat otetta, mutta jossain vaiheessa, kun käsi ei enää taivu pitemmälle, on ne avattava niin, että keihäs tavallaan lepää muiden sormien päällä, etusormi ja peukalo pitelevät sitä. Ote ei ole hankala, se vaatii vain hieman harjoittelua. Nyt kun olemme oppineet pistämään keihäällä niin, että sitä eivät rystyset purista aivan valkoisena, vaan pystymme päästämään siitä hieman irti, voimme saman tien opetella liukupiston. Liukupisto toimii täsmälleen samalla tavalla kuten äskeinen pisto, mutta nyt etusormi ja peukalo eivät pidäkään keihäästä kiinni, koska haluamme liuuttaa keihästä pidemmälle tässä kädessä. Tekniikka on täsmälleen sama kuin keihästä heitettäessä, mutta nyt keihäs ei pääse kädestä kokonaan irti. Käsi puristuu kiinni silloin, kun haluamme pysäyttää keihää. Voimme taas pitää keihästä painopisteestä tai sen läheltä kiinni ja käytännössä heittää keihään eteenpäin, mutta pitää siitä kiinni tähän tyyliin. Heittopistossa erittäin tärkeää on,
että saadaan palautettua keihäs takaisin sopivaan otteeseen lähelle painopistettä, koska tästä keihästä on kätevä, nopea ja kevyt käyttää. Jos taistellaan jatkuvasti keihäs maksimietäisyydellä, se muuttuu pian hyvin raskaaksi ja myös vastustajan on helppo iskeä keihäs syrjään. Sen takia pidetään keihäs täällä turvallisella etäisyydellä, josta voidaan tehdä liukupisto ja palauttaa keihäs takaisin sopivalla etäisyydellä. Älkää huoliko, tämä puuparka on jo kuollut. Aion havainnollistaa vielä yhden asian. Jotkut ovat sitä mieltä, että keihäällä ei voi taistella tällaisessa asennossa, jossa molempien jalkojen kantapäät ovat samalla linjalla. Jos kuvitellaan tähän linja, kantapääni ovat samalla linjalla. Sanovat, että tämä on mahdotonta. Tämä ei kuitenkaan ole mahdotonta, kuten tässä todistetaan. Samat ihmiset ovat sitä mieltä, että ainut toimiva taisteluasento keihäälle on tällainen. Jalkojen välissä on leveä rako ja ne ovat tavallaan L-muotoisesti, eivätkä ole samalla linjalla. Tämä on myös toimiva keihään käyttöasento, mutta mikään ei estä taistelemasta jalat samalla linjalla. Tasapaino ei ole niin huono kuin voisi kuvitella, mutta tätäkin täytyy toki harjoitella. Nyt testaan vielä tukin päällä seisten, onko mahdollista taistella keihäällä niin, että jalat ovat koko ajan samalla linjalla. Nähdäkseni tämä on hyvinkin mahdollista. Tässä kaikki tältä erää. Pitäkää mielenne ja keihäänne terävinä ja harjoitelkaa ahkerasti. Näkemiin.